Severi.Kosunen kysyy, mikä olisi voinut estää sen, että et olisi joutunut rikolliseen kierteeseen ja mistä sait sun tuomiot? Mä en tiedä, mikä sitä olisi voinut estää, koska oli idiootti, oli nuori ja oli huono asenne ja oikein välittänyt asioista. Et en mä tiedä, että olisiko sitä mikään pystynyt estämään. Ja hyvä niin, että joutui vankilaan, koska jos ei opi toimia yhteiskunnan normien mukaan, niin jossain vaiheessa yhteiskunta sitten joutuu puuttua peliin. Ja yhteiskunnan verkko on semmoinen, mikä kyllä pystyy ottaa kaikki vastaan. Tommonen käärme-emoji kysyy, ootko ikinä kuulunut mihinkään jengiin? En ole ikinä kuulunut mihinkään jengiin. En ikinä. Hosuli kysyy, mikä on ollut hetki, jolloin tiesit, että ei ole muuta keinoa kuin väkivalta? Rehellisesti, tosi vähän on ollut niitä tilanteita, missä ei olisi ollut muita keinoa, koska se, että mä ajaudun siihen tilanteeseen, niin ennen sitä on tapahtunut monta juttua. Tosi harvoin käy silleen, että joku vaan tulee ja hyökkää sun kimppuun. Sitten mä oon itse lähtenyt jonkin tyhmään juttuun messiin, tehnyt jotain hämärin tyyppien kanssa, tai itse ollut aktiivinen osapuoli siinä kinastelussa. Että kyllä mä sen näen, että mä olisin voinut välttää kaikki mun tilanteet sillä, että mä olisin oikeasti vaan ollut fiksumpi. Margit Nousiainen kysyy, mitkä on sun nykyistä elämää ohjaavat arvot, millä toimenpiteillä sä pidät sun arvokompassin kohdistettuna oikein? Mun nykyiset arvot on rikoksettomuus ja se, että mä oon turvainen läheinen mun läheisille ja pyrin olemaan fiksu tyyppi, jonka elämä ei kuulu minkään näköinen häröily. Ja mä myös uskon Jumalaa, se on semmoinen juttu, mikä ohjaa mua ja mikä on antanut mulle paljon. Tuutti Reksi kysyy, oletko nähnyt elämässä jotain, mitä et koskaan olisi halunnut nähdä, etkä saa sitä enää mielestä pois? Monet jutut on semmosia, mitä mä kelaan. Monet jutut, ja ne on varmaan liittyy just näihin väkivaltajuttuihin. Ne on ehkä semmosia juttuja, mitkä pyörii välillä vieläkin mielessä ja mitkä tuo tosi ikävää niin kuin fiilistä tosi usein. Mutta itse on itteni sinne ajanut, niin näillä mennään. Ninnu T kysyy, kerro tarkalleen kaikki rikokset, mistä sut on tuomittu. Niin vitsi, tuossa äskeisessäkin kysymyksessä oli, mä näköjään sivuutin sitä, mutta tästä nyt tulee. Kerro tarkalleen kaikki rikokset, mistä sut on tuomittu. Mut on tuomittu 2 pahoinpitelystä, 1 törkeästä pahoinpitelystä, 3 tapon yrityksestä, 4 ampuma-aseen rikoksesta, 2 vaaran aiheuttamisesta ja 2 laittomasta uhkauksesta. Ei ole kyllä mikään hyvä CV. Tuuliviiri Music kysyy, miltä susta on tuntunut seuraa vierestä, kun jotkut sun kaverit on jatkanut rikollista elämää ja miten oot siihen suhtautunut, kun oot itse tehnyt muutoksen